valkinuskia rapean vohvelin päällä, riisimuroja, paksua maitosuklaata, herkullista. Big Cat, iske kiinni ja maista. Hi there, Janky lovers. We're here to tell you all about the big, big taste of Janky. It's a choo-choo gum and a big, big fun. It's the big, big taste of Yankee. I mean to tell you, it's bigger, it's tastier, it's the Maxi Janky with big, big bubbles. It can take you up, up and away. The big, big taste is here to stay. Let me tell you, Mom, it's a wonder gum. It's the big, big taste of Yankee. The big, big taste of Yankee. Now remember, pure Janky, every chance you get. Yee-haw! Lapponia, tämä on Lapponia. Uusi kotimainen käyttörengas Lapponia Star 9. Myynti rengasmestari, Rengas Steiner, Kumi Helenius. Nyt tulee radikaali etu vanhoille parroille. Saat vanhasta partakoneestasi jopa 100 vaihdossa uuteen ladattavaan Browniin. Aja millä haluat ja Brownilla loput. Aito on elämä, aito sen juoma, maito uusi kuin elämä, aito siis enemmän, maito. Tiesitkö, että autosi moottorissa lämpötila voi kovimmissa ajo-olosuhteissa nousta lähes 300 asteeseen? Katso, mitä silloin tapahtuu tavalliselle mineraaliöljylle verrattuna täyssynteettiseen Mobil 1 ralliformulaan. Luonnollisesti Mobil 1 ralliformula maksaa enemmän, mutta se myös kestää enemmän. Mobil 1 ralliformula, onhan autosi tehostetun suojan arvoinen. Itse Bill Cosby on Leonard. Uudessa hullussa koko illan elokuvassa Leonard 6. Ja Leonard saapuu pelastamaan maailman apunaan tämä agenttikamera. R-kioskista. Maailman pienin, nerokkain, uskomattomin salainen ase. Coca-Cola agenttikamera, jonka voit ostaa vain R-kioskista. It's a kick, it's a hit. Leonard, part 6. Coca-Cola is it. On lotossa mahtava jättipotti. Voit yhdellä täysosumalla voittaa noin 9 miljoonaa markkaa puhtaana käteen.